Mun nimi on Anne Paso. Olen koulutukseltani teollinen muotoilija. Valmistuin Lapin yliopistosta vuonna 2000. Olen yrittäjä. Olen perustanut Lovi Oy-nimisen yrityksen ja toimin tässä yrityksessä nykyisin muotoilijana. Jo opiskeluaikoina kiinnostuin puusta ja sen tarjoamista mahdollisuuksista. Mielestäni meidän tulisi hyödyntää meidän valtavat metsävarannot paremmin kuin mitä on tähän asti hyödynnetty. Olin yrityshautomossa, jossa samalla kehittelin uusia ideoita puusta, josta sitten myöhemmin syntyi tämä Lovituote. Ensimmäinen saamamme rahoitus koski kansainvälistymistä. Teimme messumatkoja Eurooppaan, jossa esittelimme tuotteitamme ja saimme palautetta. Viimeisin tukemme oli laiteinvestointi, jolla me valmistamme tuotteemme. Tämä tehostaa meidän tuotantoa ja parantaa tuotekehittelyä, sillä nyt pääsemme testaamaan tuotteet huomattavasti nopeammin. Ilman EU- ja ELY-keskuksen tukia emme olisi pystyneet kehittymään näin nopeasti. Etenkin laiteinvestoinnissa ELY-keskuksen rooli oli todella suuri. Emme olisi pystyneet hankkimaan laitetta yksin. Se oli niin iso taloudellinen panostus. Tuotteistamme 90% menee vientiin. Isoin markkina on Japani. Lisäksi tuotteitamme myydään ympäri Eurooppaa, muun muassa Harrodsilla ja Guggenheim Bilbaon museossa. Suosittelemme muillekin pohjoissuomalaisille ja myös muille suomalaisille yrityksille kasvun hakemista kansainvälisiltä markkinoilta. Suomi on hyvin pieni maa ja me olemme erittäin riippuvaisia viennistä. Meillä on tarkoitus edelleen kasvaa ja työllistää ihmisiä Pohjois-Suomessa. Tuotteemme tullaan jatkossakin tekemään 100% Suomessa. Mielestäni vaihtoehto on ulkoistaa kaikki teet, tehdä kaikki itse. Me olemme päättäneet tehdä kaiken itse.